Törmäysvaimennin on laite, jolla suojataan tienpidon henkilöstöä ja törmäävän auton kuljettajaa ja matkustajia. HF-törmäysvaimennin on suunniteltu monipuoliseen, nopeaan ja muuttuvaan käyttöön, ja se kykenee pysäyttämään henkilöauton 100 kilometrin tuntinopeudesta 4 metrin matkalla. Järjestelmä perustuu alumiinirakenteiseen, vaieri- ja koukkulaitteen varustettuun vaihtolavaan, joka on otettavissa minkä tahansa vaihtolavalaitteen varustetun auton päälle. Autossa tarvitaan tavallisen perävaunun sähköpistokkeen lisäksi vain yksi lisäpistoke laitteen hydraulipumppua varten. Työmaalla törmäyssuoja otetaan käyttöön langattomalla ohjaimella, jota voidaan käyttää myös ohjaamosta käsin. Kaikki tarvittavat toiminnot hallitaan ohjaimesta, jonka näytöllä on selkeä grafiikka törmäysvaimentimen kulloisestakin toimintatilasta. Ohjaimen avulla valitaan ajosuuntaa osoittavan merkin ja siihen liittyvän valo-opasteen suuntaa. Törmäyssuoja keskittää ohjausmerkit siirtoajoasennossa ja alas laskettaessa merkit ovat aina ensin keskitettyinä. Ohjaamosta käsin merkkien suuntaa on helppo muuttaa ajon aikana, esimerkiksi moottoritiellä siirryttäessä ajoväylän laidalta toiselle. Suojattaessa liikkuvia kohteita kuten piennarleikkuria, lumikonetta, ajoratamaalausta tai sora-autoa, törmäyssuoja voidaan laskea ja nostaa ajon aikana ohjaamosta käsin. Samoin ohitussuuntanuolen asetus tehdään napin painalluksella. HF-törmäysvaimentimen siirrettävyys ja käyttöönoton helppous on myös erittäin suuri etu nopeissa tienhoitotöissä, kuten asfaltin paikkauksissa ja liikennemerkkien vaihdoissa. Onnettomuuspaikan raivauksessa törmäysvaimentimella varustettu auto paitsi suojaa raivaushenkilöstöä, myös ohjaa liikennettä ja sen lavalla kulkevat myös paikalla tarvittavat varusteet, kuten kiertotie, sulku ja ajo-opastemerkit. HF-törmäysvaimentimen vaihtolavarakenne mahdollistaa sen käytön useissa, painoltaan yli 9 tonnin autoissa, ja käytön jälkeen auto voi siirtyä nopeasti jälleen muihin tehtäviin. HF-törmäysvaimentimen lava on saatavana useina eri pituuksina sekä laitakorkeuksilla varustettuna, samoin myös umpikorilla varustettuna. HF-törmäysvaimennin on edistyksellinen turvalaite kaikkiin tienpidon tehtäviin.